pakai kop. Ei. Maali. Hyvä Joonas. Hyvä Veijas. Antaa mennä vaan, hyvä. Sisu hieno. Ai. Hyvä Veijas. Veto! Oi! Hyvä Veijas!
Hyvä syöttö. Yes. Hyvä jättä. Hyvä jättä. Kiinni. Thank you.
Hyvä Toffe! Kun on! Avaa jes! Hyvä! Hyvä! Hyvä Ruben. Hyvä Toffe! Yeah.
Oi. Hienoa. Hyvä OB. Oi. Hienoa veljäs. Hyvä OB, anna mennä vaan! Hyvä OB! Thank you.
sepeda. Oi. Hyvä Toffe! Yes. Hyvä ajatus oli, muistakaa paitsi. Pois.
Oho. Ei selkää. Tulipa pahasta paikasta. Oho, hupsa. VVJS! Vabbè, yes!
Hyvä veijäs! Nyt veto! Jes, hyvä! Mitä mennään? Tila on! Hyvä Vilho! Hyvä Jadan! Hyvä Jadan! Vaato! Kaljala! Petoja! Oi! Hyvä veljäs! Mä jäädään painavaa! Yes! Hyvä!
Hyvä Vilho! Ui, vedä! Hyvä VJS! Hyvä Jadan! Hyvä Vilho! Yes. Hyvä! Hyvä teiko! Petoja! Ei hyvä olla. Tsemppiä VJS! Hyvä VJS! Nyt veto! Hyvä! Hyvä Vilho!
Hyvä jäädään. Oi. Eteen nyt kiinni. Hyvä Vilho! Apua Vilholle! Hyvä Ruben! Hyvä Vilho! Niin, sit mennään. No niin, pois. No niin, ja mennään. Loppu asti vielä. Vilho kaivas sieltä, hyvä. Mennä. Mitä? Ei ollut Hyvä Vilho! Nyt mennään.
Hyvä Jaakob! Hieno Ruben! Nyt vedää. Uudestaan! Hyvä! Hyvä Vilho! Veto! Nyt! Hyvä! Yksi. Hyvä Toffe!
Ylös. Ylös vaan. Ota maa. Vähän haltuu vaan. Ups. Mitä? Mitä onki? Onni! Kiinni! Pois, pois, pois! Eikä! Sisu rauhassa, anna mennä, hyvä. Rauha. Voitetta siihen, tässä. Hyvä Obi. Tsemppiä VJS! Kovaa vaan! Hyvä! Pidä! Pidä! Oi joo! Ja näin kato mies. Käsi! Etkö pitä siihen pelaamiseen aikaa huutella? Opii vedää. Ai ai ai, kun oli hyvä syöttö. Täysillä VJS, vielä on aikaa! Pelataan!
Me jäädään, taistele, taistele! Hyvä Vilho! Pois! Hyvä Ibra, paina, paina, mene, mene! Vedä! Hyvä, taas! Oi. Come on, Keiko! Keiko!